No Kanada on mielenkiintoinen. Kun ollaan nähty tässä, että koko se salakuljetuskuvio Yhdysvaltoihin toimii Kanadan kautta, no itse asiassa myöskin huumeiden salakuljetus alkoi Kanadan kautta. Ne samat kanavat, joilla viinaa vietiin, niin vietiin myös sitten Kiinan oppiumia, heroiinia ja Kanadan kautta. Ja semmoinen kummallinen mielikuva on, että Kanada olisi jollain tavalla itsenäinen. No Kanadan itsenäisyysjulistus itse asiassa juhlistaa 3 territorian yhdistymistä, ei suinkaan itsenäistymistä. Ja virallisesti Kanada itsenäistyi 1982, jolloin kuningatar allekirjoitti Kanada-lain. Mutta jotenkin symbolista on se, että yhä tänä päivänä niin Yhdysvallat ja Kanada juhlii itsenäisyyttä siis samassa yhteydessä. Niillä on 3 päivän ero niissä juhlissa, mutta ne kuitenkin niin kun selkeästi julistaa sitä yhdessä. Ja molemmat on valtioita, joiden itsenäisyyttä Britannia ei hyväksy todellisuudessa. Ja Kanadan itsenäisyyden näennäisyys tulee esiin siinä, että siellä on sama hallintojärjestelmä kuin Englannissa. Eli todellinen valta ei olekaan poliitikolla, vaan se on kabinetilla. Ja kabinetti taas on semmoinen, mikä on niin kuin kuninkaan salainen neuvosto, on semmoinen järjestö on Kanadassa, joka on koostuu siis entisistä kabinetin valituista. Se on elinikäinen oikeus, jonne niin kuin Kanadan varakuningas, joka on siis kenraalikuvernööri, joka on kuninkaan sijainen Kanadassa, niin hän valitsee sinne pääministerin suosituksesta jäsenet, ja se jäsenyys on elinikäinen. Ja sen lisäksi siellä on johtavat ministerit ainoastaan ja pääministeri. Mutta todellisuudessa tilanne on esimerkiksi tällä hetkellä se, että ne on samat tyypit, jotka on siinä salaisessa kabinetissa ja ministeriössä. Ja se on aika kaukana demokratiasta, kuninkaan salainen kabinetti. Ja kanadalaiset väittää näin, tai ne uskoo näin, että vaikka sama ihminen on Kanadan ja Englannin kuningas, että ne on kuitenkin eri kuningas. Sen takia, että Kanada on oma kuningas. Mutta onhan se sama henkilö, joka on tämän koko järjestelmän ikään kuin, koko tämän, mistä mä puhun, niin koko tämän järjestelmän se ylin maan päälle. Siis näistä ihmisentiteeteistä. Ja voi sanoa, että 70-luvun loppuun saakka voidaan dokumentoida, että Kanadan rooli huumeissa alakuljetuksessa Yhdysvaltoihin oli yhtä keskeisessä roolissa kuin alkoholin salakuljetuksessa. Eli ne samat kanavat. Ja tästä on mun mielestä mielenkiintoinen, en tiedä kuinka moni on joskus nähnyt Twin Peaksin. Niin Twin Peaksista mä mietin silloin aikanaan nuorena, kun sen katsoin, että minkä takia se, niin kun se mystinen siellä jossain metsässä se semmoinen kanadalainen kapakka, johon liittyy koko se huumekauppa ja kaikki. Niin tämä on ihan kuin Twin Peaksista. Tälleen se Bronfman järjesti sen. Ne osti raja-alueita ja järjesti sinne salaisia hotelleja, jotka toimivat tämmöisenä välipisteinä siinä salakuljetusreiteillä. Ja jotenkin Twin Peaksissa se kaikki tulee niin kuin, joskin se tapahtuu Twin Peaksissa 20-luvun lopussa, mutta ehkä se haluaa kertoa sen siinä, että se jatkuu edelleenkin, se koko kuvio. Ja Kanadassa on erittäin ankara virkasalaisuuslaki. Sen takia mikään näistä ei tule esiin, että jos sä oot kanadalainen virkamies, niin kuoleman tuomion uhalla, niin sä et voi puhua.